Moi, mä olen Kylliäisen Joonas, Norders RevOps Agency, yksi perustajista ja toimari. Tällä videolla mä tuun käymään läpi, miksi ja miten sun B2B PK tai kasvuyritys voi kylmä sähköposti markkinoilla nopeiten skaalata myynnin, tehdä markkinoinnista myyntiä oikeasti kasvattavan koneiston ja vaikka helposti ja minimipanostuksilla, mutta silti onnistuneesti lähteä uusille markkinoille tai lanseerata uusia palveluita. Ja ennen kaikkea, miten lopettaa pelkkien liidien tai tapaamisten kerääminen ja oikeasti klousata uutta kauppaa maht nopeasti ja maht pienillä resursseilla. Miksi siis kylmämaili uusi asiakashankinnan keihäänkärkenä? Kylmä sähköposti tai cold email, kuten maailmalla tunnettu, tai usein myös email uusasiakashankintana tunnettu B2B-myynnin taktiikka, on nopein ja edullisin, mutta samalla tehokkain ja GDPR-puitteissa toimivin tapa saavuttaa kohderyhmä uniikilla viestillä, personoidusti ja skaalautuvasti. Kylmä sähköpostissa on sisäänajettunut jatkuva markkinatutkimus ABC-testauksen johdosta, jolloin voidaan jopa muutamassa päivässä testata eri sanoja, viestejä ja sisältöjä rinnakkain ja markkinalähtöisesti rakentaa nopeasti se oikeasti myyvin kopi. Se on myös nopein uusiakashankinnan taktiikka, jolla saadaan niitä oikeasti kaupallisia tuloksia verrattuna esimerkiksi sosiaalisen median mainontaan tai buukkaukseen, sillä kylmämailla voidaan saavuttaa jopa tuhansia kohderyhmäläisiä kuukaudessa siinä kanavassa, jota sun päättäjät edelleen varmasti käyttää ja silloin kun heille sopii. Me uskotaan toki myös puhelimen hyvän sisällön ja somemainonnan voimaan, mutta kylmä maili on myös loistava tapa testata erilaisia viestejä edullisesti ja nopeasti ennen maksetun mainonnan, puhelinkontaktoinnin tai sisällön tuotannon panostuksiin. Kylmä maili ei ainoastaan myöskään ole pelkkä mailien lähettely, vaan se on koko myyntiputken automaation ensimmäinen osa. Jos automatisoidaan koko myyntiputki digitaalisesti maililla tapahtuvasta suoraviestinnästä CRM:ään uivaan pipelineen ja tarjouskannan nopeaan rakentamiseen ja klousaukseen. Kylmämailla nimittäin monistetaan oma myyntitiimi tai yrityksen avainhenkilöt yhdeksi datalla johdetuksi myynnin koneeksi ja voidaan testata nopeasti uusia markkinoita, palveluita ja tuotteita ilman suuria investointeja. No miten kylmä sähköpostiautomaatio tulee sitten aloittaa ja toteuttaa? Suoraan firman Outlookista tai Gmailista massamailia lähettämällä? No ei, koska massaviestinä myynnin sähköpostien lähettäminen omista sähköposteista päätyy roskapostiin tai spämmiksi ja pahimmassa tapauksessa koko domain joutuu NS mustalle listalle ja kohta ei enää mitkään viestit kulje. Sen takia käytetään dedikoituneita kylmä sähköposti uusasiakashankinnan työkaluja. Työkaluja on paljon erilaisia ja Nordersilla me ollaan testattu isoa osaa niistä ja päädytty käyttämään itsellemme ja asiakkaillemme Instantly.ai nimistä kylmä sähköpostityökalua. No, koska se on paras. Onnistuneen kylmä uusasiakashankinnan takana on kuitenkin yllättävän paljon yksityiskohtia ja huomioitavaa. Nordersilla me tarjotaan kylmä sähköpostia uusasiakashankinnan markkinatutkimuksen palveluna, ei ainoastaan generoimaan niitä liidejä tai buukkaamaan niitä tapaamisia, vaan nimenomaan luomaan uutta kauppaa. Kylmä sähköposti oikein käytettynä nimenomaan kasvattaa uutta kauppaa, liikevaihtoa, sitä laskutettavaa myyntiä. Jos sä haluat nähdä tarkemmin, miten kylmämaili voi sopia ja toimii teille, niin sovi ilmainen ja riskitön palvelun esittely osoitteessa norders.fi/demo. Tällä videolla mä käyn nyt läpi vielä vähän tarkemmin, miksi uusiakaisessa hankinnassa kylmä sähköposti on parhaiten toimiva, tehokkain ja fiksuin investointi tällä hetkellä ja miten se käytännössä konepelin alla tapahtuu. Norders on saanut palvella satoja yrityksiä B2B-alueen sektorilla viimeisen 5 vuoden aikana, ja nyt kesällä ja syksyllä 2023 me suoritettiin meidän suurin markkinatutkimus haastattelemaan lähes 400 alueen päättäjää heidän myynnin ja markkinoinnin tilasta. Ja viesti oli tosi selkeä, kaikki alkaa nyt yhdistämään myyntiä ja markkinointia, jos sun firma ei ole vielä sitä aloittanut, niin nyt on aika aloittaa se polku. Toisaalta taas teknologioiden huono hyödyntäminen rasittaa alueen yrityksiä selkeästi, ja siinä on paljon kilpailuedun saavuttamisen varaa monella yrityksellä, miten me hyödynnetään automaatioita, CRM:ää, myynnin työkaluja, tekoälyä, jne. Sen lisäksi strategiset mittarit tulee ottaa kokonaisuudessaan osaksi yrityskulttuuria, myynnillä ja markkinoinnilla ei saa olla erillisiä mittareita, vaan meillä täytyy olla yhtenäiset mittarit, ja se on nimenomaan se uusasiakashankinta, myynti, kasvu. Ja tämä on jatkuvan oppimisen peli, jotta meistä tulee niitä markkinajohtajia ja saavutetaan se skaalautuva pitkäikäinen kilpailuetu, niin meidän täytyy jatkuvasti testata uutta ja oppia mukana. Mutta me ollaan tosi innoissamme, ei vähiten tämän tutkimuksen kautta saaduista huomioista siitä, miten nimenomaan meillä PK-sektorilla on nyt se suurin mahdollisuus luoda tästä vaikeasta markkinasta meille epäreilua kilpailuetua. Suuryritykset ei välttämättä niin nopeasti pysty reagoimaan tämän markkinan aiheuttamiin muutoksiin, startupeille on riittäviä resursseja,
vaikka olisikin sitä nopeutta, mutta meillä PK-yrityksellä usein on se loistava kultainen keskitien positio nyt tehdä tarvittavat liikkeet ja iskeä nopeasti uusiin taktiikoihin, uusiin myynnin ja markkinoinnin mahdollisuuksiin, jotka on nyt yhdistettävä ASAP. Ja tämä on se tyypillinen tilanne, joka me ollaan Nordersin kanssa havaittu B2B-markkinassa kaikki nämä vuodet, ja joka myös meidän tutkimuksesta kävi hyvin ilmi. Markkinointi ja myynti on pirstaloitunutta. Kaikki on vähän erilleen, tehdään vähän siitä somessa, vähän buukkauspalvelun kanssa, brändi tehdään tuolla, ja nettisivut on ehkä jotenkin vähän yhdistetty näihin, mutta CRM on kuitenkin aika sotkunen oma paikkansa näistä. Mutta samaan aikaan meidän ostokäyttäytyminen muuttuu nopeammin kuin koskaan aikaisemmin. Globaalia kilpailua, uutta paikallista kilpailua syntyy, ja me ei enää ainoastaan kilpailla meidän perinteisten kilpailijoiden kanssa, vaan me kilpaillaan nyt ihan kaikkien kanssa siitä huomiosta, jota kaikki niin kovasti siltä meidän kohderyhmältä haluaa. Meidän pitää pystyä hyödyntämään paremmin teknologiadataa, koska niitä on nyt enemmän ja eluisemmin tarjolla kuin koskaan, ja meidän myynnin ja markkinoinnin aktiviteet ei enää saa tehottomia, jos me halutaan pysyä kilpailussa mukana. Ja tätä ongelmaa ratkaisemaan Nordres Revenue Studio on syntynyt. Me yhdistetään ja skaalataan kaikki myynnin ja markkinoinnin palvelut yhdeksi kokonaisuudeksi. Se on palvelu, se ei ole mikään erillinen softa, se ei ole mikään uusi lisenssi, joka taas täytyy hommata, vaan se on yksinkertainen kokonaisvaltainen palvelu, jossa mittarin on myynti, ei tapaamiset, ei liidit, ei brändin tunnettuus, ei klikkaukset, vaan myynti. Ja siihen Nordres Revenue Studio palveluna perustuu. Se on dedikoitunut osaava tiimi, alueen myynnin ja markkinoinnin kovia osaajia, jotka pystyy auttamaan yhdistää kaikki nämä eri palvelut juuri sillä tarpeella, mikä teidän yrityksillä on tällä hetkellä relevantti. Ja kaiken sydämenä meillä on sellainen mittari kuin myynnin nopeus tunnettuna maailmalla myös sales velocitynä tai pipeline velocitynä, ja tässä me yhdistetään keskikauppa, myynnin mahdollisuuksien määrä ja voittoprosentti jaettuna kauppojen läpimenoajalla, jolloin me pystytään koko ajan arvioimaan, mihin meidän kannattaa niitä paukkuja laittaa, mitkä aktiviteetit, kanavat, kohdat vaatii eniten resursseja. Meillä on tiukka, loistavasti testattu viitekehys myynnin nopeuden kasvattamiseen, huomioivalla nämä eri liiketoiminnan osat ja yhdistämällä kaikki myynnin ja markkinoinnin palaset tähän yhteen kokonaisuuteen. Ja me toteutetaan Revenue Studio 4 eri palvelupaketilla. Ketterin tapaan aloittaa tekemällä go-to-market-strategia meidän kanssa, ja parissa viikossa me luodaan erittäin syventävä go-to-market-strategia, joka on nopea ja helppo jalkauttaa, ei mitään suurta workshoppien määrää, vaan nopea se ensimmäisen hypoteesin testauksen pääsevä vaihe. No toinen on sitten tämä uusi asiakashankinnan kylmä sähköpostipalvelu tuossa keskellä cold email nimellä, ja siihen mä tuun nyt paremmin syventymään tällä videolla. Kolmantena on demand gen, eli sitten on se kysynnän luonnin palvelu. Ja nyt siihen uusasiakashankinnan kylmä sähköpostin lisäksi me yhdistetään sisällöntuotantoa, liidimagneetteja, sosiaalista mediaa ja monikanavaisuutta, jotta me pystytään luomaan samaan aikaan sitä kysyntää, ei vaan olemaan yhteydessä suoraan niihin päättäjiin. Ja neljäntenä pakettina on revenue creation, jossa me yhdistetään kaikki myynnin ja markkinoinnin aktiviteetit yhteen kokonaisuuteen, eli tuodaan myös videotuotantoa, verkkosivujen kehitystä ja CRM-hallintaa. Me ollaan Nordresilla Pipedrive, CRM-eliittitason ja korkeimman tason kumppani, ja revenue creation-palvelussa me luodaan Pipedrive CRM-ympäristö kaiken tämän sydämeksi, ja tosissaan yhdistetään videotuotanto ja verkkosivujen kehitys osaksi tätä kokonaisuutta myös. No mutta miten tämä cold email, kylmä sähköposti, sitten palveluna konkreettisesti toimii? Hypätään suoraan itse syvään päätyyn. Me tosissaan käytetään Instantly AI-nimistä työkalua Nordersilla. Me ollaan testattu monia eri työkaluja, niin me ollaan päädytty Instantly AI:hin, koska no, se on paras. Me etsitään päättäjätietoja useista eri lähteistä, mä käyn kohta läpi ne tarkemmin, ja me luodaan kampanjalla uusia domaineja, e-mail-tilejä, ja me ei lähdetä mitään yrityksen niin sanotusta main-domainista. Me toteutetaan tämä avaimet käteen palveluna teidän yrityksen nimissä, eli joko teidän avainhenkilöiden tai myyntitiimin nimissä lähetetään niitä viestejä, ja me hallitaan sit koko ajan aktiivisesti näitä myynnin viestejä tämän Instant AI-työkalun kautta, ja kommunikoidaan teille tarvittaessa, tai sovitaan suoraan tapaamisia, tai jopa lähetetään suoraan niitä tarjouksia, tai jopa suoraan ohjataan sitten tekemään tilauksia valittuja myyntiputkia pitkin.
kaikki on koko ajan integroituna CRM:ään, eli me ei tosissaan ole hirmu kiinnostuneita niistä liideistä tai pelkistä tapaamisista, vaan nimenomaan siitä liikevaihdon kehityksestä. Jatkuva raportointi, jatkuva testaus, jatkuvat luovat ideat on kaiken sydämessä. Me aloitetaan siitä, mistä kaikki alkaa. Meillä tarvii olla päättäjälista. Me Nordersilla käytetään LinkedIn Sales Navigator -nimistä työkalua tähän, eli LinkedInin maksullinen versio, josta me pystytään sitten erilaisilla filtreillä, kuten maantieteellisillä filtreillä, tittelifiltreillä, toimialafiltreillä, yrityskoon filtreillä luomaan päättäjiä, jolloin me tänne oikeisiin yläkulmaan saadaan näkyviin meidän valittujen filtreiden kautta se päättäjätietolista ja sen koko. Ja LinkedInin Sales Navigator on siitä ehkäpä se kaikkein paras ja tarkin päättäjätietolähde, koska me itse päättäjinä, me itse käyttäjinä päivitetään meidän tiedot siinä. Meillä on PRH varassa, me ei ole minkään muun YTIin kaltaisen tietolähteen varassa, vaan me itse päivitetään ne tiedot tänne, jolloin LinkedIn todennäköisesti nopeammin tietää, jos sun työpaikka on muuttunut kuin esimerkiksi PRH. Ja varsinkin, kun tullaan matalemman tason päättäjätietoihin, kuten myyntipäälliköihin, markkinointipäälliköihin, HR-managereihin, jne., niin niitä usein ei löydykään muuta kuin Sales Navigatorista. Joten tämä on tosi keskeinen työkalu, kun me haetaan näitä päättäjätietoja. Mutta meillä on myös Alma Talent käytössä, jossa me pystytään sitten vähän syventyvämmin käyttämään esimerkiksi sijainti, perustieto ja syvempiä toimialatietoja sekä myös taloustietoja sitten sen päättäjätietolistan keräämiseen. Kun me ollaan saatu päättäjätietolista kasattua, niin sitten meillä on omat työkalut, jolla me etsitään näiden päättäjien varmasti oikeat sähköpostit ja vielä työkaluilla erikseen sitten vielä tuplatsekataan, että me varmasti lähetetään oikeisiin sähköposteihin sitten niitä viestejä. Sitten kun meillä on päättäjätietolista kasassa, me käydään läpi, että siellä ei ole olemassa olevia asiakkaita, pahimpia vihamiehiä tai muuta irrelevanttia tietoa, jolloin sitten riisutaan se lista niistä mahdollisista duplikaateista jne. Ja kun meillä on lopullinen lista kasassa, me otetaan tämä Instant AI-työkalu käyttöön. Ja kuten tästä Nordersin omasta ympäristöstä näkyy, niin me luodaan tänne tosissaan uusia domaineja, uusia sähköpostitilejä. Eli ei ikinä lähetä niistä yrityksen pääsähköposteista ja päädomaineista mitään viestintää, vaan meillä on omat sähköpostit ja domainit tätä uusi asiakashankinnan kylmä sähköposti palvelua varten. Ja tästäkin esimerkiksi näkyy, täällä on mun nimissä paljon domaineja, mutta mä en itse asiassa ole se, joka meillä tätä hallitsee, vaan viestit lähtee mun nimissä. Ja kun meillä on domainit ja sähköpostit Instantlissa kunnossa, niin me voidaan luoda haluttu määrä, loputon määrä erilaisia kampanjoita. Ne voi olla eri palveluille, ne voi olla eri myyjille, ne voi olla eri markkinoille, ne voi olla vaan testaamaan erilaisia viestejä ja kokonaisuuksia. Ja sitten täältä kampanjatasolta me sitten katsotaan, kenelle me viestiä lähetetään ja minkälaisia viestejä me lähetetään. Me saadaan kampanjatasolta loistavaa dataa, miten eri kampanjat ja viestit toimii. Kampanjakohtaisesti ammutaan tänne sitten ne päättäjätiedot. Ja täältä sitten kampanjatasolla me testataan ja jatkuvasti ajetaan erilaisia viestejä ABC-testauksellakin usein. Ja tosi tärkeä osa tätä uusasiakashankinnan sähköpostityökalua on follow-upit, eli me ei ainoastaan lähetetä yhtä viestiä, vaan tällä hetkellä esimerkiksi toimii tosi hyvin Suomen PK-markkinoilla kahden viestin suora, eli tässä tapauksessa, tässä esimerkiksi, jos kahteen päivään ei ole vastattu siihen viestiin, lähtee automatisoitu follow-up perään. Kaikki viestit tulee tänne instantliin, eli täältä me päivittäin niitä hallitaan, niitä viestejä, vastataan niihin teidän nimissä, jos tulee tiukkoja kysymyksiä, niin forwardoidaan sitten teille eteenpäin, ja samaan aikaan me koko ajan opitaan niitä vastauksia, että me ei jouduta jatkossa enää kiusaamaan teitä jokaisesta kysymyksestä, mitä asiakkaalta on tullut, vaan me pystytään itsenäisesti vastaamaan niihin, ja pystytään myös sitten muokkaamaan niitä viestejä sen mukaan, kun me opitaan, mitkä on niitä yleisimpiä kysymyksiä ja tyypillisimpiä vastaväitteitä. Ja tosissaan vastaavia tuloksia me ei ole mistään muusta uusasiakashankinnan myynnin tai markkinoinnin aktiviteetista ikinä nähty. Tässä on Nordersin omaa statistiikkaa. Me ollaan vuoden aikana lähetetty yli 61 000, melkein 62 000 viestiä ja lähes 40 myynnin mahdollisuutta saatu kuukausitasolla. Tosi kovat tulokset, tämä on vallankumoistunut meidän oman bisneksen ja me tällä hetkellä tehdään tätä 15 suomalaiselle B2B, PK- ja kasvuyritykselle. Ja ollaan tosi itsevarmoja, että tässä on nyt loistava mahdollisuus alueen yrityksille skaalata, nopeuttaa sitä
uusi asiakashankintaa nimenomaan myynnillisin tuloksin, ei vain välimittareen, kuten liidein tai tapaamisiin. Koska kaikki, mitä me täällä Instantlissa tehdään, me integroidaan CRM. Me toimitaan CRM-riippumattomasti, eli oli teillä sitten käytössä Salesforce, HubSpot tai Severa, niin me pystytään asioimaan näissä CRMissä. Kuten mainitsin, me ollaan Nordersilla Pipedrive eliittitason kumppani, eli me itsekkäästi tykätään Pipedrivesta, se on meillä itsellämme käytössä, ja meidän kautta Pipedrive-lisenssit saa myös -10% alennettuun hintaan. Kaikki yhdistetään sieltä Instantlista tänne ja automatisoidaan pidemmälle. Täältä näkee esimerkiksi meidän omaa myyntiputkea. Kun joku on klikannut viestiä Instantlissa, se tulee automaattisesti tänne. Automaattiset follow-upit siirtyy tänne. Ja siitä eteenpäin meillä usein tulee manuaaliseen nurturointiin se, kun me pystytään edelleen sitä automatisoimaan niitä tarjouksen tekoja, follow-up-viestejä. Mutta tästä eteenpäin myös sitten myynnillä rupeaa olemaan pallo siinä. Ja katsotaan sitten niitä aktiviteetteja tässä näin. Siinä, miten cold email pähkinänkuoressa palveluna toimii. Eli kaikki lähtee siitä, että valitaan teille oikea paketti. Oli sitten strategia tai uusi asiakashankinnan palvelu cold email tai sitten suoraan monikanavaiseen demand gen palveluun, niin valitaan teille se oikea paketti. Nyt me keskityttiin enemmän tuohon cold email uusi asiakashankinnan kylmä sähköpostipalveluun, joka on 3 kuukautta 8000 euroa kiinteä hinta. No miksi 3 kuukautta? No sen takia, että me huomataan, että usein menee 2-3 viikkoa ennen kuin niitä tuloksia rupeaa tulemaan. Ensimmäinen kuukausi menee oppimiseen, toinen kuukausi menee kasvuun ja kolmannessa kuukaudessa me huomataan, että päästään oikeasti skaalaamaan sitä tekemistä. Eli se ei ole mikään 2 viikon sprintti, me ollaan 2 viikossa tosi hyvässä vauhdissa ja opitaan jo tosi paljon, mutta se on 2-3 kuukautta, kun sitten oikeasti ruvetaan näkemään sitä kaupallista menestymistä ja skaalautuvuutta siinä. Kaikki alkaa kickoffista, sen jälkeen kun ollaan yhteistyö päätetty aloittaa, meillä on aina koko tiimi niissä mukana. Me rakennetaan strategiat, kopit, luodaan ne prospektilistat, rakennetaan, kirjoitetaan viestit AIn tukemana ja valitaan sovitut sisällöt siihen myyntiputken tueksi. Meiltä tulee avaimet käteen palveluna koko homma, me lähdetään 10 000 viestejä joka kuukausi. Meiltä tulee hyvin selkeä paketti, miten tämä kannattaa rakentaa luonnollisesti yhteistyössä teidän yrityksen kanssa kuitenkin. Käynnistyspalaverissa käydään vielä reilun 2 viikon jälkeen, että kaikki on kunnossa, ja sen jälkeen viikkotasolla reaaliaikaista raportointia, kehitysideoita, uusia viestejä, uusia kohderyhmiä, uusia myyntiputkia kehitetään datalla johdetusti. Meillä on koko ajan dedikoitunut tiimi, me koko ajan pidetään mittaristot kunnossa, me koko ajan nähdään, mikä toimii, mikä ei, ja miten me nimenomaan sitä uutta myyntiä luodaan. Me jatkuvasti testataan uusia viestejä, uusia sisältöjä. Meille tulee jatkuvasti kehitysideoita, luovia konsepteja, joita päästään testaamaan. Me pidetään huoli, että Instantly ja CRM on koko ajan huippukäytössä, siistinä, data-ajan tasalla, ja me päästään jopa sitten testaamaan yhdessä tosi nopeastikin uusia markkinoita ja palveluita jopa eri maissa. Siinä Nordersin kylmä sähköposti, uusi asiakashankinnan palvelu pähkinänkuoressa. Niin kuin sanoin, me tosissaan saadaan tällä hetkellä toteuttaa tätä palvelua 15 suomalaiselle B2B-PK-firmalle, ihan uskomattomilla tuloksilla. Me ollaan viety kokonaan uusia B2B-palveluita markkinalle tällä taktiikalla ja luotu sadoilla tuhansilla uutta myyntiputkea jopa muutamassa kuukaudessa. Me ollaan löydetty product market fittiä, validoitu kokonaisia tuotteita tämän palvelun avulla. Me ollaan luotu paljon enemmän trafiikkia, myyntimahdollisuuksia kuin aikaisemmin maksetun mainonnan tai puukkauspalveluiden avulla. Ja me ollaan jopa monta 100% useilla sadoilla tuhansilla luotu uutta kauppaa kuukausitasolla, jopa miljoonilla uutta myyntiputkea. Meillä on osaava ja kokenut ja intohimoinen uusi asiakashankinnan tiimi koko ajan palvelussa. Me tunnetaan nämä alustat hyvin, me lähetetään hirmuinen määrä viestejä joka kuukausi eri toimialoille, B2B, PK ja kasvuyrityksille, jotta sun tulokset on mahdollisimman kovat heti alusta alkaen myös. Norders, meidät löytää täältä Otakaaresta, kauniista Espoosta tai digisti osoitteesta nordes.fi. Ja jos sä haluat kuulla vielä tarkemmin, miten Nordersin uusi asiakashankinnan kylmä sähköpostipalvelu voisi toimia juuri teille, niin sovi ilmainen esittely osoitteessa nordes.fi/demo. Kiitos todella paljon sun ajasta. Mä olin Kylliäisen Joonas, Nordersin yksi perustajista ja toimitusjohtaja. Toivottavasti saadaan aloittaa kasvaminen yhdessä.